Kuvataan tästä tähän tällainen pieni extempore video. Tää 720 Fentti nyt tuli ja sitten tää on Akko Suomen kanssa yhteistyössä sitten ihan tällainen esittelykone koeajossa ja Turun konekeskukselta ollaan saatu se Unia Ares XL autosmuokkari. Ja näistä kummastakin tulee tuossa ajallaan videota, koittakaa vaan malttaa niin pitää saada vaan käytettyä, mutta ei ne ole oikein pellokkuivaa sitten pian käsi ja meillä ei ole vielä siemenekään oikein valmiina. Tämä saa olla vaan keskiviikkoon, että tämä menee johonkin muihin kuvauksiin sitten tuonne. Tällä hetkellä ollaan toisella tontilla. Tuosta olisi tarkoitus tehdä semmonen klapikärry. On tarkoitus tehdä ja pistää klaveeksi, no ainakin nämä koivut tuosta ja semmoista hommaa. Ja rautalankaa käytetään sitten tuosta klapikärryn tekoa. Ei toki pelkkää rautalankaa, että meillä on myös semmoista verkkoa. Verkkoa sitten, eli tämähän on tällainen reki, että tätä tullaan sitten siirtämään vaan totta kai talvella. Mutta siihen tehdään nyt ainakin omat klavit tässä vaiheessa.